yllätys. Tuossa viime syksynä ajattelin, että siirrän tänne tontin etelälaidalle muutaman männyntaimen. Saa sitten isona niistä käpyjä ja polttopuita. Täällä vene siinä oli ja keväällä sitten mä laitoin sellaiset tukikepit tuosta pajusta niin, että ne ihan pysyy pystyssä, kun ne kasvaa urajaa. No, miten siinä kävi? No tämä yksi mänty kyllä elää ja kasvaa ja voi hyvin. Tämä voi huonommin, mutta nämä kepit, tukikepit, ne alkaa voimaan hyvin. Ne kasvaa. Jokaisesta tulee versoja ja tähän on se yksi. Näin hienosti onnistuu mun mäntymettän kasvatus. Ei näistä tullut oikein käpylehmiä saa tehtyä eikä mitään. Tuollaista. Kyllä se on vissiin niin, että mun kannattaa ruveta noita pajuja vaan viljelemään. Saa pääsiäiseksi niitä pajukissoja niistä. Niin. Saa nähdä, onnistuuko sekä vai mitä niistä tulee. Mutta pitää nyt kokeilla. Tai en tiedä. Mutta ehkä tämä yksi mänty nyt tässä saa olla. Katsotaan, koska siitä saa käpyjä. Tällaista tämä on mettänviljely. Heippa hei!